Esimerkiksi toi uusi Hesari. Ja mä olin yksi päivä, että mä olin viime viikolla suihkussa aamulla ja muija tuli siellä ja katsoi, että haloo, että onko sun vehje pienentynyt? Mä olin, ei, tää on nykyisin vaan tämmönen tabloidimalli. No, sit mä sanoin, tuun lukea Suomen kansanurheilusaavutuksia. Sit tuli katsoi, että eihän täällä näy, kun joku Jorman kuolinilmoitus. Sitten se löi mun pikkuhon suojan naamaan. Mä olin, että mikä vittu toi oli? Ja se on kuukautisliide. Ei näyttää, mutta tämmöstä on. No. Ei, mutta mun on pakko kommentoida, tämän päivän nyt lehdessä Helsingin Sanomissa oli siis, lukekaa, tämä on totta, tämän päivän täällä oli juttu, joka on otsikko on näin. Suomalainen stand-up on munatonta, kirjoittaa Erkka Mykkänen. Kyllä, te tiedätte, kuka näki tämän jutun? Joo. Joo, kaikki komikot on nähnyt jo. Te luitte ja päätitte lähteä kattoa. Joo. No oikeesti, Erkka Mykkänen kirjoittaa täällä muun muassa näin. Kotimainen stand-up on pohjimmiltaan melko yhdentekevää vitsiviihdettä. Se ei ole poliittista, yhteiskunnallista tai henkilökohtaista, siis oikeasti kiinnostavaa. Ja samassa lehdessä, samassa nyt liitteessä, jossa se kirjoittaa näin, niin on muun muassa tämmöinen menopalstan, jossa kerrotaan keikoista. Niin siellä ei kerrota esimerkiksi tästä keikasta, vaikka mä lähetin sinnekin, että isänpiste saisi komiikkaa, vaan siellä on yhtäkkiä keikkojen keskellä tämmöinen ilmoitus. Jenni Vartiainen ajoi ylinopeutta väärällä puolella moottoritietä ja poliisi pysäytti hänet. Mihin teillä tuollainen kiire on, poliisi kysyi. En tiedä, Vartiainen tunnusti, mutta olen varmasti myöhästynyt siitä, koska kaikki muut ovat jo tulossa takaisin. Siinä oli vastineen sisältöä vähän. Se kirjoittaa täällä myös, että eräästä suomalaisesta johtavasta koomikosta, että esitys on kokonaisuudessaan toimiva, hallittu ja hauska. Mutta ajateltavaa se ei yritäkään tarjota. Päinvastoin, kun tarjoaa tämä nyt liite. Siellä voi olla tämmöinen juttu, joka ei ole ajateltavaa. Ei tule itse miestä pahenna. Mies käy Big Brotherissa, häntä kutsutaan loppuelämä PP Nikoksi. Etuliitteestä voi tulla riippa, joka voi estää jopa pullan syönnin. Siinä on teille sitä, mitä tarvitaan. Sitten puhutaan eräästä koomikosta, jota te olette käyneet katsomassa. Sieltä puhutaan näin. Hän on pistämätön vitsiniekka ja kansainvälisen tason koomikko, joka ei taatusti tarjoa uusia tulokulmia yhteiskuntaan. Mutta kyllä tämä nyt liitte, se tarjoaa uusia tulokulmia yhteiskuntaa. Tänä päivänä kerrottiin muun muassa samassa lehdessä, että sisäasiainministeri Päivi Räsäsen musiikkimakuuskaala on laaja. Klassista gospelmusiikkia, nekrospirutiaalia, virsiä, sotilasmusiikkia, suomalaiset vanhat iskelmät, tekno- ja rap-musiikki. Musiikki, vitsi mä haluan. Ja samalla edelleen tämä arvostelee tämä toimittaja komikkaa siitä, että huumorin totuuspohja jää usein tunnistettavan arkikokemuksen tasolle. Suomalaiset ja ruotsalaiset ovat erilaisia, sosiaaliset tilanteet ovat joskus absurdeja ja niin edelleen. Ja sitten tänne on pantukin vaan tänne ihan tämmöinen nyt liitteen tutkimus samaan lehteen, jonka mukaan miehet tuntevat naisia paremmin kohutun avokadoreseptin. Perkele. Sitten hän valittaa taas täällä suomalaista komikasta. Ei loppujen lopuksi, ei eräskään koomikon, niin hän ei pureudu ajankohtaisista aiheissaan kovinkaan syvälle. Kun sama nyt liite kertoo, siellä on tämmöinen tehtävä, missä Pertsa luuraa? Nyt elokuvakriitikko Pertti Pertsa Avola ei ole kovin innoissaan siitä, että hänen kasvonsa näkyvät lehdessä. Siksi hän on piiloutunut tämän nytin sivuille. Löydä 5 kuvaa Pertsasta ja lähetä meille kirje tai postikortti, jossa kerrot, miltä sivulta löysit Pertsan. Kaikkien oikein vasta näiden keskenään on 3 Pertsan nimalla varustettua Filkin on leppalippua. Siinä on asia. Hyvä nyt liite. Kyllä. Aha. Niin taputaan, lopetan jo. No mä lopetan, mulla on vielä yksi juttu tässä. Kun se sanoi, että suomalaisilla koomikoilla on sana hallussa, mutta vähän sanottavaa. Ja tämä on siis toimittaja Erkka Mykkänen, joka myös on runoilija, jolla on sana hallussa, mutta vitu vähän sanottavaa. Mä otin hänen runonsa ylös, tuolta noin kirjoitin ylös sen netistä etsin. Hänen matkarunonsa menee näin. What's back DVD? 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 Ja 1000 kertaa jatkuu tää sama. Ei mulla muuta ole tähän sanottavaa. Kiitoksia.